Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan uutta My Weekia. Tämä on itse asiassa mun synttäriviikko. Perjantaina on mun synttärit ja mä oon aina jotenkin tästä synttäriviikosta superinnoissani ja halusin ottaa teidät tähän viikkoon mukaan. Treeni on tehty. Mä oon nyt saanut aika hyvän tällaisen rutiinin tohon treenaamiseen, että mä menen aina aamulla. Ja nyt mä ajattelin esitellä teille mun suihkurutiinin. Enpä ole tätä teille ennen esitellyt. Mä pesen hiukset Kutriniin tämmöisellä ainoa shampoolla. Tää on ollut mulla tosi pitkään käytössä ja oon kokenut tän toimivaksi just mun hiuksille. Sitten mulla on itse asiassa tätä samaa sarjaa hoitoaine, mutta tänään mä laitoin tämmösen Pearl Treatmentin, koska mulla on vaaleita raitoja hiuksissa, niin tätä mä laitan ehkä noin kerran viikossa. Tää on tämmönen niinku sävyttävä hoito ja siitä tulee sellainen kivan kylmä ja aavistuksen ehkä jopa tämmönen helmiäismäinen sävy. Sitten pyyhekuiviin hiuksiin mä laitan hiusöljyä. Aina laitan jotain ennen kuin harjaan hiukset, koska mullakin on niin pitkät hiukset, niin ne menee aika takkuun hoitoaineesta huolimatta. Mä haron sitä tälleen. Noin. Nyt aamupalalle ja sitten kohti päivän koitoksia. Tänään mun työviikko alkaa puheesityksen tekemisellä. Mulla on ylihuomenna Salossa sellaisessa tapahtumassa esiintyminen. Ja mä tällä hetkellä nyt sit valmistelen sitä diaesitystä siihen. Tää on tosi tuttu teema. Aiheena on yrittäjyys ja sitten tavallaan mun tarina tubettamiseen. Niin tää on aika peruskauraa, mutta mä päivittelen tänne kuvat ja tiedot, niin sit päästään laittaa tää tapahtuma järjestäjälle eteenpäin. Mä oon ihan super hypeissä mun uusista promokuvista, jotka Nana Simelius otti tuossa vuoden lopussa ja saatiin päivitettyä mun kanavan ulkoasu ja sitten muutenkin just tällaisissa tilanteissa ja esityksissä niin saa freesit ja uudet kuvat. Nimittäin mä olin ihan todella kyllästynyt noihin keltaisiin pipokuviin, niin nyt on ehkä vähän aikuismaisempi meininki, mikä on tosi jees. Sain ton esityksen jo purkkiin. Mä olin varannut sille oikeastaan koko päivän tänään, mutta mulla olikin niin hyvä pohja valmiina, jonka sain sitten vaan päivitettyä kuntoon. Nyt menen laittamaan synttärikynnet, koska my week. Mulla on hiukan ylikasvaneet shellakit joululta. Ja sen jälkeen me jää vielä kaupungille hoitaa vähän asioita. Mä kävin tänään siis ostamassa belgialaisen vohveliraudan. Mä oon siitä nyt niin innoissani. Mun on pitänyt pitkään käydä verkkokaupassa hakemassa se, mutta nyt oli hyvä syy, nimittäin tytöt on tulossa meille tänään illalla ja me pidetään vohvelikestit, joten nyt päästään testaa rautaa ekaa kertaa. Mä yritän etsiä jotain hyvää reseptiä, millä me tehtäis toi taikina. Me tehdään sekä suolaisia että makeita vohveleita. Suolaisiin vohveleihin tulee täytteeksi semmonen kylmä savu, lohituorejuusto juttu sekä sitten paahdettua punajuurta ja fetaa. Ja sitten makeiden vohveleiden päälle mä teen nyt sellaisen ihanan sitruunavaahdon. Siihen tulee kuohukermaa ja sitten tämmöistä maustettua sitruunarahkaa. Ja sitten sen lisäksi on kaikkea erilaisia hilloja. Nutellaa, marjoja, jätskiä. Aika överi. Mutta tää on parasta. Thank you.
eilinen tyttöilta oli erittäin onnistunut ja vohveleista tuli ihan superhyviä. Onneksi niitä jäi pari, niin voin syödä aamupalaksi. Me puhuttiin aika paljon unelmista ja siitä, että minkälainen olisi vaikka unelmien työpäivä tulevaisuudessa, jos kaikki olisi mahdollista. Ja siitä tuli aika inspiroiva olo. Suosittelen kyllä kokeilemaan. Ihan voi ystäväporukalla pohtia tuommoisia juttuja tai sitten ihan itsekin ja kirjoittaa vaikka paperille, koska siitä tulee inspiroitunut fiilis ja unelmat kannattaa aina sanoa ääneen. Mä oon tykästynyt kyllä tosi paljon tuohon Helsingin yliopiston kirjastoon. Siellä on jotenkin tosi hyvä flow kirjoittaa gradua. Ja se on inspiroiva ympäristö. Siellä on ihan hiljaista ja kaikkialla vaan on ahkeria, motivoituneita opiskelijoita ympärillä. Niin jotenkin siellä on kiva tehdä. Nyt mä vedän mun huomisen puheesityksen läpi. Ennen jokaista esiintymistä, vaikka aihe olisi kuinka peruskauraa, niin mä aina vedän ja kellotan sen esityksen, koska yksi tärkeimpiä hyvän esiintyjän ominaisuuksia on se, että pysyy aikataulussa ja sitten samalla kunnioittaa muita esiintyjiä sillä, ettei oma puhe venykään niin pitkäksi, että toisella sitten onkin lyhyempi se. Mutta mä vedän tämän nyt tässä läpi ja kellotan ja sitten voi heittää vapaalle tältä päivältä. Sitten tuohon loppuun mä haluan vähän puhua itsensä brändäämisestä. Se on nimittäin todella tärkeä työkalu ihan sosiaalisen median vaikuttajatyössä, mutta myöskin ihan jokaisen teidänkin elämässä. Nimittäin väitetään, että jokaisella meistä on henkilöbrändi, mutta merkityksellistä siitä tekee sen, että osaako sitä hyödyntää oikein ja kuinka vaikuttava se on. Uusi matto tuli vihdoin. Katsotaan, minkälainen täältä paljastuu. On muuten hyvä. No on muuten hieno. Eikö oo ihan sika hieno? On, tää tuntuu jaloissa hyvältä tää ma. Siis ihan, eikö oo ihan sairaan hyvä? Ihan hyvä oli. No. Yes. Hieno. On se ehkä hieno. Siis tää tuntuu ihan sairaan hyvältä. Mun puheet meni hyvin ja te ette usko, miten mut yllätettiin. Marjut! Mä en kestis! Marjut tuli Saloon Turusta, ei kertonut mulle mitään. Ja mun puheen jälkeen Marjut seisoo yleisössä. Siis tää oli oikeesti tän viikon paras juttu. Siis best. Hän on paras. Ja nyt me mennään johonkin salolaiseen kahvilaan. Kahville. Hetkeksi oli pakko ummistaa silmät, kun pääsin kotiin. Mä laitoin Edcastin uusimman jakson pyörimään ja ihan siis sen jakson ajan vaan lepäsin, ehkä hetkellisesti nukahdin, mutta mä en antanut nukkua itseni sen enempää, koska mä en halua, että mun hyvä arkirytmi menee pilalle. Pakko esitellä yksi lempijuttu viime ajoilta. Mä sain mun ystävältä joululahjaksi tällaisen eye pillown eli silmätyynyn. Ja tää on siis silkkityyny, jossa on laventelia sisällä. Tää tuoksuu ihanalta. Ja tää tuntuu maailman rentouttavimmalta silmillä. Siis tää on mun elpymistyyny. Tää oli mulla äskenkin silmillä. Ja tää tuntuu niin kivalta. Jotenkin sille pitkän päivän päätteeksi silmät saa levätä tän tyynyn alla, niin tuntuu todella hyvältä. Voin suositella, jos kaipaatte elpymistyynyä.
tämmöiset lahjat on ihania, koska tämmöisiä ei tulisi niinku itse ostettua, mutta sitten kun saa lahjaksi, niin arvostaan. Kuvausluukki valmiina. Mä kuvaan yhden Sit & Talk-videon, joka itse asiassa julkaistaan jo huomenna. Se on semmonen mun synttärivideo. Mä oon ihan käsikirjoittanut sen ja mä en tiedä yhtään, että toimiiko se, tuleeko siitä hyvä, mutta kokeillaan. Moi! Mä täytän tänään 25 vuotta ja tänään mä ajattelin kertoa teille, että millainen tyyppi musta on oikein tullut tämän viimeisen 25 vuoden aikana. Mä lähden nyt Oodiin. Mulla on siellä työnohjauskerta, toinen elämässäni. Työnohjaus on siis sellaista oman työn tutkiskelua ja arviointia, ehkä kehittämistä koulutetun työnohjaajan kanssa. Tällä hetkellä mä vähän pohdiskelen ja mietiskelen sitä, että olisiko työnohjaus sellainen mulle toimiva tapa löytää jotain ratkaisuja esimerkiksi työssä jaksamiseen. Mä oon huomannut itsestäni semmosia pieniä työnarkomaanin piirteitä, mikä ei ole hyvä juttu. Ja nyt vähän sitten pohdiskellaan, että voisiko toi työnohjaus olla se avain siihen, että saatais vähän tasapainoisempaa työelämää minulle. Iskä laittoi viestin, että postissa ottaa mun synttärilahja. Ja mä kävin äsken hakemassa sen. Ja tää on painava paketti, tää kuva. Ehkä hieman saattaa antaa osviittaa, mutta katsotaan, mitä täältä oikein paljastuu. Oikein arvasin. Täältä paljastui raklettepannu. Siis tää on ihan huikee. Nimittäin meidän perheessä on siis tällainen samanlainen. Ja yleensä aina, kun oli joku uuden vuoden aatto tai vappu tai joku vähän tämmönen spessumpi päivä, niin tehtiin aina raklettee. Eli ideana on se, että tässä on tämmönen pannu ja sitten on tämmösiä pikkupaistinpannuja. Ja siihen laitetaan aina kaikkea juttuja, esim. Jotain nakkeja tai lihapulloja tai jotain kasviksia. Sitten siihen heitetään se raklettejuusto päälle ja se laitetaan paistumaan tonne ja toi kuumenee. Ja se on ihan sairaan hyvää. Ja nyt mulla on oma raklettepannu ja tiedän mitä teen seuraavassa tyttöjen illassa. Terkkuja äitille ja iskelle. Kiitos lahjasta. Tämä on oikeasti aikuisuuden merkki omistaa tämmönen. Hyvää huomenta, se olisi synttäri aamu. Mä sain just Tomakselta niin överin, niin siistin ja niin parhaimman lahjan ikinä, että mä oon aivan haipeissa. Mä esittelen sen myöhemmin tänään teille paremmin. Koska nyt me lähdetään aamulenkille ja sen jälkeen sitten synttäriaamiaiselle. Bringing me fire, bringing me water, taking me high, taking me down. Tässähän tämä syntipäivä on hujahtanut gradua kirjoitellessa ja ihania onnitteluja lukiessa. Tomas tuli just koulusta ja nyt me aletaan valmistautua iltaa varten. Mä oon varannut meille pöydän Paisano-nimisestä ravintolasta. Itse asiassa Sita Salminen on tainnut suositella tätä ravintolaa jollain videolla, joten käydään tsekkaamassa se. Mutta ennen kuin mennään ravintolaan, mä haluan esitellä synttärilahjan, jonka mä sain Tomakselta. Mä oon tästä niin innoissani. Tässä se on. Siis mä sain Tomakselta Dysonin Ear Wrap -kihartimen. Ja te ette tiedä, kuinkakaan mä oon halunnut tätä. Mä oon unelmoinut tästä, mut mä en oo vaan ikinä raaskinut ostaa sitä itselleni. Ja mä en todellakaan kuvitellut, että Tomas ostaisi sen mulle.
Tämä oli aivan mieltön yllätys. Ja nyt mä yritän kiertää tällä mun hiukset. Mä oon katsonut tosi paljon tutoriaaleja, mutta vähän jänskää, että miten tää sujuu. Toivotaan, että saadaan jonkinlainen kampaus aikaiseksi mun synttäri-illalliselle. Siis vähän aikaa kesti niin kuin hiffata toi systeemi, mutta sit se tuli kuitenkin aika nopeasti, kun rupes vaan tekemään. Näyttää aika mahtavalta. Mä vähän haron näitä nyt auki, että tulee semmoset ihanat laineet, ja sitten täytyy laittaa vähän jotain aineita, jotta ne pysyy paremmin. Apua! Ai että. Mä laitan vähän tyveen hiuspuutaria, tän design.me-merkkinen Puff Me. Tää on ihan huipputuote. Sitä supsautetaan tuonne. Niin sit se myös vähän tuo pitoa ja kohottaa tätä tyveä. Ja sitten... Oho, meni hyvä huti. Mulla on pienet epäilykset, että kauan nää tulee pysymään, koska mulla on kuitenkin suorat hiukset. Mutta katsotaan illan mittaa. Tässä on valmis synttäriluukki. On aika fiiliksissä näistä hiuksista. Mitäs synttärideitti on mieltä mun kiharoista? 5/5. Mennäänkö syömään? Mennä. Me skipattiin ravintolassa jälkiruoka ja käytiin kaupassa hakemaan pieni karkkilajitelma. Ja nyt pyörimään you. Lauantai on yleensä pyykkipäivä. Ihanan keväinen fiilis tulee tulppaaneista. Mä sain nää eilen synttärikukkina. Ja itse asiassa tän mä sain Marjutilta. Tää on Marjutin itse tekemä tämmönen pöytäkalenteri. Sopii superhyvin meidän sisustukseen. Täällä on lauantai sujunut oikein mukavasti vapaapäivää viettäessä. Käytiin vähän kaupungilla ja sitten perinteisellä saunalenkillä ja saunassa. Ja nyt meillä on täällä raclette partyt alkamassa Tomaksen kanssa. Me käytiin nimittäin oikein Stokkan herkussa tekemässä tämmöiset hifistelyn ruokaostokset. Ja nyt on sitten uusi raclette, vai raclette, mä en tiedä miten toi sanotaan, grillitestissä. Me ostettiin myös jotain alkoholitonta siideriä, mikä on testissä. Tosi hyvä, sopii just tän kanssa. Perfect. Noin. Me käytiin tyttöjen kanssa pitkällä sunnuntai-kävelyllä ja pääsin ensimmäistä kertaa käymään tuolla Cafe Regatassa. Se oli ihan superihana paikka ja se on ollut mulla mun Helsinki to-do-listalla ja nyt sen pystyn rastittamaan. Mulla on muutama semmoinen paikka, että missä pitää käydä nyt kun on helsinkiläinen. Ja oli kyllä ihana paikka ja aivan sairaan hyviä korvapuusteja kaakaon kanssa. Nyt mulla on tuolla perunamuusi tulilla.
kohta syödään ja tämä päivä menee aika lailla töitä tehdessä. Vähän edittihommia ja semmoista. Yleensä sunnuntai on aina työpäivä, mutta kuitenkin kevyt semmonen, että ei nyt ihan rehkitä aamusta iltaan. Mutta mulla on ollut kyllä ihana synttäriviikonloppu ja meidän eilinen raclette-ilta oli erittäin onnistunut. Mä olin tosi iloinen siitä, että Tomas oli siitä myös niin innoissaan, vaikka se ehkä aavistuksen skeptisesti suhtautui tähän alkuun, kun se oli ikinä kokeillut sitä ennen, mutta sitten olikin ihan superhyvää ja muutenkin ihana ilta. Tämä päivä on mennyt oikeastaan kokonaan editoidessa, joten ei ole kyllä ollut yhtään mitään kuvattavaa. Joten aika päättää video. Kiitos tosi paljon, kun katsoit. Laita peukut ylös, jos my week maistuu. Ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!